Arvoisat sodan ja Santahaminan veteraanit, herra ylipormestari, hyvät kutsuvieraat. Minä olen kommodori Aulis Minkkinen, Maanpuolustuskorkeakoulun eli tämän tilaisuuden kustantajan hallintojohtaja ja toimin tässä tilaisuudessa tapahtumien eteenpäin luonnittelijana. Kirjajulkistamistilaisuus alkaa Kaartin soittokunnan musiikkiesityksellä. Soittokuntaa johtaa musiikkikapteeni Ville Paakkunainen ja ensimmäiseksi kuulemme ateenalaisten laulun. Seuraavaksi siirrymme tilaisuuden etukäteen sovittuihin puheenvuoroihin. Niitä on 3. Ensimmäisen käyttää korkeakoulun rehtori, kenraali-majuri Vesa Lynkkä. Sotilaiden veteraani ja ylipormestari, kutsuvieraat, naiset ja herrat. Ollaan itse asiassa aika juhlavassa hetkessä monenkin asian takia, eli Maanpuolustuskorkeakoulun sotahistorian laitossa erityisesti Jarmo Nieminen käynnisti 2000-luvulla melko suuren hankkeen Santahaminan paikallishistorian ja toisaalta kaupungin yhden osan taustojen selvittämiseksi. On tietysti ollut aika selvää Puolustusvoimien suunnasta, että käytyyn keskusteluun Santahaminasta ja sen asemasta on pyritty luomaan ikään kuin tietopaketti keskustelun taustaksi ja 2008 ilmestyneestä kirjasta, jolloin lähdettiin Santahaminasta ja Ruotsin ja Venäjän vallan ajasta. Edelleen päädyttiin luontoarvojen kautta nyt tähän viimeisimpään itsenäisyyden aikaa käsittelevään osuuteen, niin voidaan todeta, että aika harvasta tuon kokoisesta paikasta on tehty niin laajat selvitykset kuin mitä tässä tällä kohtaa. Mutta toivon mukaan tämä sarja nyt tuo sitten tähän keskusteluun Santahaminasta niin kovin paljon faktaperusteita, minkä perusteella sitten asioissa voidaan mennä eteenpäin. Mä haluan tässä vaiheessa tietysti kiittää Jarmo Niemistä, on niin kirjoittajana kuin toimittajana suunnaton ponnistus teille tuo, varsinkin kun viimeisen kirjan sopimus oli korkeakoulun kannalta hyvä, mutta Niemisen kannalta hivenen kiireinen. Mutta silmien alussa pussit ovat hivenen tasolla. Eli kaikille vielä kerran tervetuloa, ja voisi tuon ennusteena sanoa, että nythän mä sanon, että taas niin loppu tämä projekti, koska nyt on 3 kirjaa 3 kansissa. Ja nyt mä Niemiseltä kysyn, että tähän loppuun, että kun ensimmäinen kirja on kapein, seuraava on paksumpi, ja se on vielä paksumpi, niin se on tämmöinen tulevaisuus oli myös siinä näin. Tervetuloa.